Nenäpäivän Luukku esittelee sinulle Suomen kuumimpien tähtien asunnot, autot ja ystävät. Luukku sukeltaa hetkeksi julkisuuden glamuuriin ja paljastaa maailman, josta me muut vain unelmoimme. Hei, mä olen Pamela Tola ja tervetuloa kurkistamaan mun luukkuun. Tässä on mun ystävät. Kirsi. Kirsi ja sitten Kirsin kaverit. Me ollaan aina yhdessä, mitä mä nyt työkiireiltäni ehdin. Nytkin mulla on yksi mainosprokkis ja sitten ensi kesänä on ehkä yksi kesäteatterihommeli, että kauhean tässäkään. Täällä on mun kengät. Nämä pikku kaunokaiset mä sain ylttärilahjaksi. Ja sitten nämä lenkkarit mä ostin, kun mun edelliset meni rikki. Oli hyvä ale. Ops, sorry. Täällä on mun toinen koti, mun kylppäri. Täällä on mun kaikki meikit ja systeemit. Ja näistä hiuksista vaan sanon sen verran, että on ihan aidot, että monesti kysellään, että onko feikit. Ei oo. Mennäänkö seuraavaksi katsomaan mun uutta telkkaria? Jee, tulkaa tytön. Tää on mun olkkari, tai siis meidän kielellä luola. Meillä on täällä aika usein himabailuja ja me popitetaan ihan täysin. Kerrankin siis naapurit tuli fimpottaa mun ovea. Se oli kyllä crazy. Palkintohylly. Tässä on erilaisia palkintoja vuosien varrelta. Muun muassa Hammaslahden yläasteen kauneuskilpailusta. Mä tulin jaetulle 3. sijalle. Paljon puhuttu Jussi-palkinto. No okei, mä sain tämän lainaan Domelta. Mut mä olin ehdolla kuitenkin. Tässä on mun keittiö. Täällä mä teen drinksuja. Täällä on mun jääkaappi. Se on aina täynnä bissejä ja sidukkaa. Miks te ette nyt täyttää tää? Seuraavaksi mä paljastan teille jotain salaista. Mä teen myös hyvän tekeväisyyttä auttamalla kodittomia. Nää oli ennen kadulla. Tuntuu hyvältä, että voi tehdä jotain tärkeää ja auttaa muita. Nykyään me kierrätään kauneuskilpailuja ja niillä palkintorahoilla mä oon pystynyt rahoittamaan mun näyttelijäuraa. Tässä on mun kulkupeli. Hesankin pääsee alle parissa tunnissa ja sit mä oon ihan manskun päässä. Kiitos vähän jeesaa. Tää on mun kantapaikka. Mä käyn täällä joka päivä. Voit sä vahtia vähän mun pyörää? Kiitos. Moi. Moi. Yksi tavallinen. Niin mikä? Se kahvi ja munkkialennus. Joo, joo. Haluatte sitten nimmari? Ai miksi? Tällaista mun arki sitten on. Koko ajan saa olla jakamassa nimmareita ja vaikea liikkua missään, kun kaikki haluaa musta jotain. Kyllä mä tästä kuitenkin nautin. Nähdään elokuvissa. Moi. Hei, hei, kukas nämä kahvit maksaa? Viitessä lainaa, kun Visa Elektro Jarmaa himaa.